Ajattelin tässä, että pysähdytään nyt tässä ruokakaupassa matkalla ja kun lähdin tuossa liikenteeseen, ja täällä on aika hyvä ilma, että joku 6-7 astetta pakkasta ja tää näytti, että täällä ei ole kovin pisi, ei ole paljon ihmisiä nyt, niin eikä siellä tosiaan ollut mitään jonoa kassallakaan. Et, joo, otin muutaman pikku tinksin tossa ja nyt on kotiin päin menossa. Katsotaas mitä täältä löytyy. Täällä on näitä. Mitäs täällä on tyhjiä tämmösiä leipäpakkauksia? No tuolla on vielä pari palaa olla siinä, mutta siinä on ruisleivän tapasta. Ja niin, mitä täällä näissä parissa kauppakassissa on? Täällä on tommonen pussi popcornia. Sehän on ravitsevaa aina, juuston makune. Juustopopcornia. Tähän voi kyllä itsekin tehdä popcornin maa. No jo hyviä noin valmiit pussit. Siinä on, tämä oli tarjouksessa leipä. Se saa kyllä mennä heti tonne pakastimeen. Mulla on leipää nyt tossa niin paljon. Sitten täällä, mikäs tämä kassi on täällä? Täällä näkyy olevan tätä terveysjuomaa eli club sodaa. Ja siellä ei taas ollut yhtään niitä tölkkejä. Eikä ne olisi kyllä ollut tarjouksessakaan. Eikä nääkään ollut. Ne oli vähän yli taalanet. Olisiko ollut taala 20? 2,2 litraa. Et. Joo, nämä oli. Oliko nämä 88 senttiä? Mä ajattelin, että mä nyt otan näitä pari. Näitä craftin on tämmösiä. Et. Nää tulee joskus, kun ei ole mitään muuta. Niin näitä on, voi tehdä ja heittää sitten vaikka nakkeja tai jotain sinne sekaan. Niin. Ne on ihan hyviä kyllä, kun ei niitä syö jatkuvasti. Tuolla on muuten yksi club soda vielä. Siinä on herneitä, ne oli tarjouksessa. Tätä tuunaa, halpaa, no name tuunaa. Eihän se nyt kaikkein parasta laatusta ole, mutta hinta on hyvä. Et. Se on alta dollarin toi. Mihinkä mä pistän ne tonne. Siinä on herneitä. Pari tommosta, ne menee aina tekee kauppansa. Onko täällä lisää näitä? Ei taina olla kuin pari kassia pientä, niin ne varmaan mahtuu tähän ihan hyvin. Club sodaa, siitä täytyy heti ensimmäisenä ottaa tuosta juoda club sodaa. Joo, sit tämmösiä sipuli. Mitä nää on? Sipulirenkaita. Siinäkin on noita muuten voisi tehdä tänään, jos ei mitään muuta keksittäisi. Niin. Sipuli oli taas ihan loppu. Mä en tiedä, mulla ei kauaa tämmönen sipulipussi kestä. Nääkin oli, mitä ne oli taalla vaan tää pussi. Niin se oli ihan hyvä hinta. Vaihteeksi ostin taas tätä kaksi pussia tätä salamia. Mulla ei tätä ollut pitkään aikaa, mutta nyt on sitä. Mä en tiedä, mulla on sitä toistakin makkaraa nyt tuolla. Noi ehkä pisetään pakastimeen. Siinä on ne toiset kurkut, ne englannilaiset kurkut. Niin ne on edelleen korkeassa hinnassa. Nämä on näitä avomaakurkkuja, ja eikä nämä ole mitään avokadoja, vai mitä se joku kerran sanoi jossain kommentissa. Kyllä nämä ihan on siinä lukee, että nämä on noita tavallisia kurkkuja. Vaikka ne on tosiaan vähän tummia. Eikö nämä avomaakurkku ollut, vaikka se ei ehkä se edellinen ei ehkä näyttänyt, mutta pitää uskoa, että se on. Mikäs täällä on? Sitten vielä on yksi kassi. Sitten ei ole enempää. Nämä oli taas tarjouksessa, siinä olisi ne dollarin tämmönen, näitä plain donutteja, missä ei ole mitään kermavaahtoa päällä, eikä sokeria, eikä silleen ekstraa. Niin. Ne on hyviä kahvin kanssa. Mä en tiedä mikä mun tuolla ei ole makaronitilanne, ei ole vielä tuo viivas kriittisessä tilanteessa, mutta mä nyt otin pari pussia näitä, kun nämä oli 80 sentillä. Nämä kilon pussit 900 grammaa, niin tätä makaronia mulla menee eniten. Pakettia. Mulla on tuolla ties varmaan 10 pussia. Et. Joo, se on nyt melkein tonne. Toi hylly on tuolla ihan täynnä, että ne riittää. Ja sit tämmösiä, mitä mä en ole löytänyt pitkään aikaan näitä. Pienillä, onks nää kiinalaisilla käsillä poimittuja, missä on pelkkiä herneitä ja porkkanaa. Usein niissä on jotain maissia tai sit niitä semmosia muita tuolla mukana. Et. Mä en tykkää, mä haluun vaan, että siinä on nää porkkana ja herne. Nyt on tämmösiä pakasteita. Nää on varmaan, nää on kiinalaisia, täytyy olla, kun siinä. Joo. En tiedä, mistähän ne on tullut.
En näe. Kyllä ne varmaan Kiinasta on. No, ei se mitään. Ja sitten tämä on yksi hernekeitto. Purkkihernekeitto, se on tämmönen. Se on noista keltaisista herneistä, se on vähän erilaista kuin se suomalainen. Ja tähän ei tarvi lisätä vettä, että tää on ihan valmista tälleen. Joo, ne oli siinä. Ei siinä sitten oikeastaan mitään muuta olekaan. Ja siinä on pussi vielä 10 paunaa perunoita. Ja siinä ne oli pikku ostokset. Ei tässä mitään muuta sitten oo. Niin, ja löysin tuolta sieltä Välyviliksistä, niin mä löysin housut. Täytyy koittaa, jos ne sopii, vai pitääkö viedä takaisin. Ne oli $8 tommoset. No, mikä ne on? Old Navy. Joo, 719. Tommoset pitää koittaa, että sopiiko ne. Mä luulen, että ne sopii. Mä en siellä viitti koittaa niitä. Mutta ne voi aina viedä takas sitten. Kattelin sieltä takkiakin, mutta en löytänyt takkia. Siellä ei ole mitään ollut. Että täytyy mennä jostain muualta sitten katsoa sitä. Joo, laitetaan tässä nyt nämä pois. Ja siinä on tämän päivän ostokset, enempää ei tarvita. Ja ruvetaan katselemaan, jos tekisi jotain tässä lunssia. Kello on nyt jotain 12.